vuoden 78 nuorten kisojen pääsihteeri, mutta myös jääkiekkoleijona numero 82, ja oliko niin, että myös niin kuin miesten MM-kisojen 82 pääsihteeri? Joo, olen ollut melkein kaikissa Suomessa järjestettävissä MM-kisoissa ja 82 oli tosiaan olin pääsihteerinä. Hyvä. Ja nykyisin siis NHL:n Euroopan toimiston johtajana. Joo, no nyt se on vähän väärin sanota, koska NHL ei ole toimisto Euroopassa, mutta niillä on kyllä semmoinen niin sanottu Central Scouting, joka auttaa kaikkia seuroja ja kaikkia seurojen scoutteja, ja me ollaan taas sen toimiston pomo, että NHL ei ole toimistoa, varsinaista toimistoa Euroopassa. Hyvä, kiitos tästä. No mitäs sitten, kuinka monta jääkiekko-ottelua sulla tulee kauden aikana seurattua? No mä näen suurin piirtein 200 ottelua per kausi, koska tässä scouttauksessa niin ainoa mahdollisuus oppia tuntea pelaajia on nähdä ne pelaavan. Ja tulee näin paljon matsia, niin tietysti johtuu hyvin paljon siitä, että on näitä turnauksia. Nyt on viikon kuluttua Kanadassa, siellä on 2 peliä päivässä, sitten Turkuun katsomaan, siellä on 2 peliä päivässä, ja sitten nuorten MM-kisossa, siellä on useampia peliä päivässä, että kyllä näitä tulee. Mutta mä oon ihan pikkupoika, tässä on kaveri, joka näkee lähes 300 ottelua vuodessa. Huikeita määriä. Miten muistatko, kuinka monet tämän ikäluokan MM- ja EM-kisat sulla on jo takana? No, tässä NHL:n hommissa ne ekat kisat oli keväällä 84. Mä lopetin jääkiekkoliitossa silloin vuodenvaihteessa, sitten siirrytään NHL:n hommiin. Ja 84 Bad Tölz, Saksa. NHL tuli 6 scouttia paikalla. Nyt viime vuonna Sochissa oli 160 paikalla. Että näin paljon tämä kiinnostus NHL:n piirissä on noussut näitä kisoja ajatellen.